Tarkoitus olisi vaihtaa kuivat putket. Tällä kertaa työalla on tämmöinen Perkinsin 4.203 kone ja putket on tämän näköiset. Tästä koneesta jo poistettu käytetty putki ja tässä on uusi putki. Tämä kone meni alun perin remonttiin sen takia, että männärenkaat oli poikki, sylinterit käytännössä kulunut ja männästä irronnut palasia ja männärenkaat poikki, ei lähtenyt enää käyntiin ja päätettiin tehdä täys koneremontti. Ja tässä nyt sitten näytän, miten tämmöinen sylinteriputki poistetaan. Tämähän on tosi ohutta matskua, tämä putki, ja todella kovaa ja haurasta, että jos se putoo lattialle, niin se todennäköisesti murtuu ja hajoaa. No, sehän poistetaan tämmöisellä ulosvetäjällä, eli kierretangolla vedetään se putki sieltä ulos. Mä itse olen käyttänyt tämmöistä rakennetta, että ensinnäkin otetaan siis vähintäänkin kovuusluokkaa 88, eli tämmöinen keltapassivoitu kierretanko, jolla vedetään, muuten nämä kierteet ei kestä edes yhtä konetta poistaa ja laittaa paikalleen putkia. Ja sitten mutteri, jota vasten kierretään, niin se on tämmöinen jatkomutteri, eli siinä on pitkät kierteet, koska tavallinen mutteri ei myöskään siinä kestä, ja sitten se hajottaa myöskin ton kierretangon. No, täällä kiristettävässä päässä, eli vetopäässä, niin mulla on tämmöinen rakenne, että mulla on täällä tämmöinen painelaakeri, jossa on siis alakooli, tai tommonen kuularengas siinä ja yläkooli. Ja tässä on ylälaippa, johon on sille sorvattu pieni syvennys. Ja idea on se, että kun tätä lähdetään sitten kiristämään, nämä menee vastakkain, lähdetään kiristämään, niin se ottaa sen kitkan tästä pois. Jos mutteri olisi suoraan tätä rautaa vasten, niin siinä käy niin, että se käytännössä syö toi mutteri, siinä on niin kova veto, että se syö toi mutteri itsensä tämmöisestä parisenttisestä raudasta läpi, kun tämmöisen kierroksen tekee. Mulla on ainakin semmoiset kokemukset. No sitten tässä mun kierretangolla on pari mutteria. Nämä mä kiristän tänne niin, että käytännössä asennusvaiheessa toi laakeri pysyy vaan kasassa. Ja tässä on tää vetopuoli. No sitten on 2 laippaa, joihin on sorvattu tommonen pieni olake. Ja ne käy käytännössä sitten tähän sylinteriputkeen paikolleensa näin. Mä oon käyttänyt aina kahta laippaa sen takia, että nyt kun sen työntää sen kierretangon tosta läpi, niin se keskittää sen mukavasti. Ei ehkä niin välttämättä tässä poisottovaiheessa, mutta siinä vaiheessa kun uutta putkea vedetään paikalleen, niin se on kiva saada se veto suoraan ja silloin todennäköisemmin saadaan uusi putki sinne ehjänä ongelmitta paikalleen. Jes, ei mitään, mä kasaan tämän koneen ja poisvetokoneen ja katsotaan sitten miltä alkaa näyttämään. No niin, mutterit on nyt kiristetty niin, että laakeri pysyy siellä paikallaan. Tai ei ne kiristetty ole tietenkään, mutta sen verran, että laakeri siellä toimii. Ja sitten ei muuta kuin seuraavaksi laitetaan nämä laipat paikalleen. Laitan tämän laipan, missä ei ole mutteria. Niin työnnän tähän yläpäähän, noin se käy siihen putkeen. Ja sitten tää laippa, missä on mutteri, niin tänne alapäähän. Tää on vähän ahas paikka pyöritellä tää laippa tänne, mutta kyllä se sinne paikalleen löytää. Noin. Sitten ei muuta kuin kierretään paikalleen. Noin, se jäi sinne ja laitetaan rasvaa tuohon tankoon, että kierteet kestäisi mahdollisimman kauan ja vähän laakeriinkin. Ja otetaan löysät niin sanotusti pois. Tässä kohtaa on tietysti hyvä katsoa, että nämä tassut tässä ulosvetimessä niin jää semmoiseen kohtaan, että ne ei
aiheuta vaan mitään vaurioita tuohon lohkon pintaan ja ei mitään, kaikki näyttäisi olevan kunnossa. Kiristetään ensin sieltä tällä koneella ne löysät pois, mitä sieltä lähtee. Noin. Ja sitten mä laitan ensin käsi vähän alkuun, niin saatte vähän mielikuvaa, kuinka jäykkä se on. Pyörittää, vaikka siellä on tuo laakerikin. Niin mulla on tässä tämmönen, ostetaan 70 senttiä jatkovarsi tähän hylsyyn. Lähdetään kiristämään. Noin, ensimmäinen paukahdus kuuluu, eli putki lähti käytännössä nyt liikkeelle. Ja se tekee tommosia vajaan millin pompauksia. Noin, siinä seuraava. Ja niin edelleen. Sitten jos on käytössä hyvän kokoinen pulttipyssy, niin sitä voi käyttää myöskin. Katsotaan lähteekö tää putki tällä koneella liikkumaan. Noin, eli se putki tuli sieltä aika kivuttomasti pihalle. Ja sitten ei muuta kuin putsataan noin reijät tuosta sylinteristä ja vedetään uudet putket paikalle.